No niin, nyt kun me saatiin tuo vaihtoehto paikalle, niin nostettiin sitten koko möntti keulille ilman kantta. Tämä ihan siksi, koska tuo pakosarja vittumainen pistää kanteen kiinni täällä autossa paikallaan, niin pistetään tuo pakosarja kiinni kanteen ennen kuin se kansi on moottorissa paikallaan, koska tuo kansi on nyt aika helppo puottaa paikalleen silloin, kun tämä lohko on tuolla autossa. Niin. Senkin takia tämä lohko ja vaihdelaatikko on nyt helposti pujoteltuna tuolla konehuoneessa tällä hetkellä. Että seuraavaksi pitäisi tuo pakosarja pultaa tuohon kanteen kiinni ja sitten kansi moottoriin. Pakosarjahan on täällä näin sitä tuo aiempi VHT-pinnoite kesi pois viime kesänä. En tiedä mikä siinä on ongelmana, että oliko huono pinta vai paskamaali vai väärin tehty vai mikä nyt olikaan, mutta nyt siinä on tommonen Marteliuksen Black Satini pinnassa ruiskutteli eilettäin ja se siinä yön kuivuna nyt vielä koitan vähän alakossa paistaa tuossa uunin päällä, kun kiukan päällä sitä tuohon paikalleen, niin jospa se siihen asettus kiinni ja sitten kansi löytyy täältä näin, että tämä nyt putsailla valmiiksi ja pultata tuo pakosarja kiinni, niin sitten voi nostaa kannen paikalleen tuohon lohkoon. No niin, pistetäänpä sitten kannentiviste paikalle ennen kantta ja pistetään tänne parin kohtaa ihan pikkusen tiivistemassa, eli tähän etukopaan näihin saumoihin, ettei tuolta vuottaisi ja tämä pistän ihan pikkusen tänne, kun näyttää niin hapettuneita tämä pinta tässä vesikanavan ympärillä, että ei välttämättä tuo tiiviste saa piettyä. Pistetään siihen vähän tiivisteliimaa. Normaalisti tänne ei tarvitsisi pistää, mutta pistetään nyt tällä kertaa, kun näyttää niin pahalta tuo. Olisikohan se nyt ihan jees. Kannen tiivisteenä meillä on sitten tämmönen tuttu ja turvallinen Athena Cooperingin, missä on erillinen massaosa ja sitten täältä sisältä löytyy nämä liekkirenkaat. Eli pistetään eka tuo massaosa tuonne paikalleen. Sitten liekkirenkaat paikalleen niin, että nämä 3 ihme kohoumaa pistetään ylöspäin, että ne uppoaa tuonne kannen sisään, kun kansi pultataan paikalle. No se kannen tiiviste on siinä paikallaan. Seuraavaksi pistetään kannenpulttiin nuo pinnapultit, kun meillä on ne ARP kannenpultit tähän tulossa. Eli tämmönen kintti on nuo kannenpultit, mikä tulee tähän näin. Niin.
nyt on siellä ja sitten katse, pistänpä sitä rasvaa noihin kierteisiin, koska vittu. Pistän tämän rasvan kierteeseen tässä vaiheessa, koska muuten kun tuolla on kaikki paikallaan kannessa, niin vittumasta ähdetään muuten sitä ravosta. Niin tämä rasvaa nyt näihin kierteisiin. Ja sitten kansi paikalla. No, mikä siinä ahistaa? No, kumpsat se. Tässä ARP-setissä näyttää tulevan mukana tämmöiset prikaat näiden pulttien lisäksi ja en tiedä. Nämä näyttää ihan samanlaista kuin nuo orkkisprikaat, että onko ne niin tarkoitettu vaihdettavaksi noiden alkuperäisen tilalle, mutta näissä M50 NV-kansissa, mikä tämä on, niin nuo alkuperäiset prikaat on kiinteästi tuolla kannen sisässä, että en tiedä, tussin ne kannattaa 2 prikkoja pistää päällekkäin, niin jätän nämä pussia ja annan nuo alkuperäiset paikalleen, koska niitä ei sieltä oikein saa nyt pois, koska ne on siellä kynsillä kiinni tuolla kannen sisässä, niin pistetään nämä pultit pelkästään paikalleen. Ei vittu, katsotaan nyt tätäkin hommaa. Kappeen hylsy, mikä tämmöisen pulttiin saa kiinni, niin sitä ei saa tuonne saatana läpi tästä. Mikä tämä nyt onkaan? Nokkapukista. Sitten ottaa nämä pois, on mukava kun nostamme tippuu ja vittu on hankala nostaa pistää paikalleen, kun tuo kone on tuossa asennossa. Niin on nämä kivoja nämä ARPn pultit. Vittu mitä on. – 85 feet lbs. Eli se on joku 120 newtonia käytännössä, mutta näitä on näitä lohkoja, varsinkin ehkä niin paljon M50 lohkoja, varsinkin M30 lohkoja tuolla 120 newtonilla halkaistu ihan tarpeeksi monta, tai ei varmaan ihan niin tiukkaa vetä, varsinkin kun tämä
tämä Athena Coopering ei tarvi niin älytöntä vääntövoimaa, että jätetään tuohon johonkin mihin väliin me jätetään. Koska joko tuohon vähän vajaa 100 kohtaa vaikka jätetään tämän näin, niin eiköhän se on ihan tarpeeksi tälle kansepahville mikä meillä on. Jätäpä tämä viimeinen kiristys vielä tähän näin. Meneekö paljon tämä 100 kyllä? Ja sitten keksiä miten nuo nostipuit saa takaisin paikalle, että nostiletkin pysyy siellä mukaan. No niin, tällä laillahan tämä kävi tikkilankan kanssa pietään. Tuossa vähän. Voi vittu, justiinsa tätä. Ei. Oho, semmonen homma oli se. No tämä tikkilanka entinen lanka. Sitten tähän pistetään vähän öljyä tänne ja nostetaan nokat paikalleen. Nokkina meillä on tällaiset anoksettoman koneen vakionokat, mutta näistä on hiottu perusympärä pienemmäksi. Eli nyt oliko nämä kummatkin imu ja pako 260 astetta ja imupuoli on pikkusen päälle 10 milliä nostolla ja pakopuoli on pikkusen alle 10 milliä nostolla. Tämä nyt pistetään sillä, että täällä päätössä nämä reijät on ylöspäin, eli tähän asentoon, mutta pitää nyt käydä nuo nokkapukit, että sen saa käännettyä siihen. Siinäpä se on hollilla ja pakonokka kans tänne näin. En ole ennen hiottua nokkia pistänyt paikalle, että saa nähdä, onko tästäkin mitä en vielä tiedä näiden asennuksissa. Vähän öljyä.
Tää on luntataan noitten kiristysmomentit, kun ei muista ulkoa. Se oli näköjään 15 nyt. Laitetaan tänne etupäähän kamaa, eli olikohan ne nämä pari torksipulttia tai tämän näköiset tuonne ja tuonne. Siinäpä kaivaa tuo ketjukin tuolta pois. Tuleehan se sieltä pois. Eipä jee. Pistetään tämä ratas näin päin. Siihen. Joo. Oojuri tuohon noin. Sitten meillä on kokonaan uusi tämä kiristin tuolle pitemmälle ketjulle. Elikkä tää kasatakin vielä. Kiristämään tuo varmaan ruupenkissä. No, tämän näköinen värkki nyt kummiskin. No, ja pistäänpä tännekin öljyä valmiiksi sisään. Blup, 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 blup. Tuohonkin. Hup. Sitten täkätään lovi suorassa sisään tämä tänne kannen aukosta. No. Kierteille. Jes, se lähti. Sitten tämän kiristyksen nyt tänne iso 32 lenkki. Aha, jospa se ei sieltä nyt vuottaisi. Seuraavaksi pistetään paikalleen tämä nokkien välisen ketjun kiristin, kun tässäkin oli melko pahat urat siinä vanhassa, niin pistetään tämäkin uusi ja kaikki muukin kiristimet on uutta. Tuohon noin. No niin, pistäpä nyt tämä nokkien välisten ketjuna nämä rattaat, eli koska nyt on kyseessä on vanokselta M50, niin kummatkin ketjurattaat on tismalleen samanlaisia. Niin pistää nämä samaa asentoa, eli sitä vaikka tämä osanumero ylöspäin ja sitten ketju näiden välille.
Ketju on uusi, rattaat vanha, niin vähän pitäisi oikeasti vaihtaa kummatkin, mutta me nyt ollaan niin tarkkoja. Meni vissiin nyt oikein. Onko nyt? No niin. Nyt ne on tuolla vastakkain, eli tähän malliin. Nyt me voidaan pukata tonne nokkiin paikalleen nämä. Tästä näin vaan ja pujotetaan tuohon paikalleen. Näin ja pultit kiinni. No niin, tässä vaiheessa voidaan nyt ottaa tämä sokka pois, eli sokka irti. Sokka irti! No ja se on siinä kirjelläkä. Nyt enää pitää katsoa, että meillä on tämä kampura täällä YKK-asennossa tasan tarkkaan kohdalleen. Ja sitten käännetään nämä nokkien takapäin tuolta suoraan. Eli tarkistetaan paikkaa se YKK sieltä. No se on siellä pysynyt tismalleen kohdallaan, koska mä se sinne laittoin. Eli jätetään se sinne ja sitten nuo nokkien takapäät. No niin, eli nyt meillä on tämmönen suora alumiinilevy, niin käännetään nämä nokat tällä, että ne menee suorassa tätä vasten. Elikkä olisiko siinä ja siinä. Elikkä pylypyrät ylöspäin täältä näin, mitkä reijät onkaan. Ja sitten toki voi katsoa, että nämä ykköspytyyn nämä nokat näyttää osoittaa tällä näin yläviistoon ja tasan tarkkaan kannen kanssa suoraan näin, niin nyt ne on siinä kohdalla ja nyt pitää enää nämä saatan, ne on sillä välissä. Niin, nyt pitää enää vaan nämä pultit kiristää tästä sillä, että nokat pääsee pyörähtämään, niin tehdäänpä se vielä siitä. Elikkä tuo tuonne ja nyt varovasti kiristellään niin, että ei pyörähä nämä. Noin. Toinen ja se kikka toivottavasti ei pyörää siitä. No niin. Nyt pistetäänpä vähän öljyä tähän koneistoon ja pyöräytetään konetta pari kertaa ympäri ja katsotaan, pysyykö ajoitus kohdallaan. Säijetään sitten, jos se vielä vähän sitä muuttuu. Uusia osia, niin ei vitti kuivana pyörittää tätä. Eli kyllä vanhoillakaan osilla kehtaa kuivana pyörittää. Niin, sitten pari kierrosta moottoria. Niin. Niin, ja katsotaan taas se YKK kohdalleen sieltä tarkalleen. Se siinä ja tarkistetaan, että täällä päässä pysyy nokat suorassa. Joo. Ja pää on siinä suorassa, eli se on nyt ajoitettu. Ei mutta kun kasattaa loppuun tämä systeemi ensin. Nyt tähän enää pitäisi pistää tähän koppaan eteen ja venttiilikoppa ja
imuusarja katsostellaan noita, mutta ne on sen verran tylsää touhua, että varmaan tuo Petri tekee ne täällä yksinään jossain vaiheessa, että palataan me sitten asiaan, kun ruvetaan turpoa ähräämään paikalle ja tekemään siihen hukkaporttia sun muuta mielenkiintoista hommaa, että ei jaksa kuvata näitä imusarja-asennuksia ja venttikopan asennuksia, kaikki nyt osaa ne tehdä siitä, että skipataan suoraan tosiaan siihen hukkaportin asennuskohtaan sitten seuraavaksi. Ei siinä, siitä sitten seuraavassa jaksossa lisää. Kato, en tiedä milloin tulee pihalle.